päästiin ihan nostelee tästä vaan. Mä oon saapunut tänne Herusten Frisbee Golf radalle. Mulla olisi tänään tarkoitus pelata ihan rehellinen tuloskierros täällä ja katsotaan mitä tässä tapahtuu. Mä, niin kuin näkyy, niin en ole valmistautunut tähän mitenkään kovin erityisesti, mutta jotta me päästään liikkeelle, tää ukko käy nyt ottaa ihan pienet lämmöt päälle, ettei vanha ukon käppänä satuta itteensä vielä tää enempää. Mulla esimerkiksi ilmestyy kohta tuohon mun oikeeseen polveen tommonen tuen perkele, että saadaan se pidettyä kasassa, mut hei, kohta lisää. Palataan. Ei siinä, lähdetään suoraan kattoo. Eka väylä, 80 metriä, kaartaa tossa noin 40 metrin jälkeen tonne oikealle ja kori on mun muistaakseni korotettu. Mullarit otetaan tietenkin alkuun ja mulla on ekana lähdetään testaa kaverin suosituksesta. Mulla on messissä tämmönen suht prännikkä Gatekeeper. Mä en oo heittänyt tällä kuin ehkä 2 heittoa tähän asti. Yhden heiton ainakin, minkä muista oli Talissa vikalla väylällä, kun oli just sen PG käynyt poistaa ja ajattelin testaa sitten, että miten se lentää. Niin se on niin kova pyörivä tuuli, että sehän puski sen suoraan maahan, niin en nyt tiedä kauhean hyvin miten tää lentää, mutta pitäisi olla vähän kuin pidemmälle lentävä pure. Katsotaan miten tää lähtee. Paineli aika suoraan ihan hyvin lähti kädestä, ei mitenkään ihan liikaa tullut revittyä, mutta mullari tietenkin aina. Testataan Originilla. Kyllä se sinne ui. Tällä Originilla päästiin melkein tänne johonkin ringin reunalle, mutta aika kämänen paikka. Olisiko täällä mitään? Oho, se oli yllättävän hyvä. Siinä auta muu kuin nostella paari pois. Kakkosväylä löytyy tästä heti vierestä. Kakkosväylä. 88 metriä par 3, suht helppo. Tuossa on toi eka gäppi, mistä pitää päästä ohi ja sitten lopussa suora heitto, joka feidaa. Katsotaan. Jaha, mulla on mun MD3 on kadonnut bagista. Sori Sakke. En tiedä palautuuko se koskaan, koska siinä on sun numeros. Mun ei olisi ainakaan palautunut. Mutta lähdetään kokeilemaan balansella. Joo, joku C2 osuma siellä. Jep. Vähän niin kuin siellä tiiltä näyttikin, niin taas ollaan ehkä täällä jossain 13 metrissä. Kyllä tässä ihan suora linja on kuitenkin. Käännetään kiekko, niin saadaan vielä vähän jeesiä, mutta ei siinä. Aletaan puttaa. Askeleella täytyy varmaan ottaa. Se meni se muutaman sentin ketjuista ohi, mutta ihan putin korkeus oli kyllä hyvä. Siinähän se olisi ollut. No, ei voi minkään. Paarilla näyttäisi tää jatkuvaan. Katsotaan. Jep. Dori. Tää on kyllä kiva tää Herunen. Tää
tää ei oo vaikeimmasta päästä. Mutta kyllä tää niinku käppeihin saa osuu. Mut sitten on esimerkiksi tämä väylä. Pysys nyt pystyssä. Teknisiä vaikeuksia. Kolmosväylä. Tää onkin tää on väylä. Pituuttahan tälle ei oo juuri mitään. 66 metriä. Tässä on vaan ainoa, että tässä ollaan tämmösen pienen suht jyrkän mäen kupeessa ja mäki tulee ihan tähän väylälle saakka. Tää vähän nousee ja ei tässä sen kummempaa, että se on suht pieni käppi. Sitten menee vaan jotenkin pään sisälle. Ja en tiedä, lähdetään testaa. Mä mietin, että proksi. Oisko? Täytyy pienessä hyssessä heittää ja koittaa osua vähän tuohon käppiin. Väistä. Kiitos. Joo. Mä oon itse asiassa aika noviisi näissä kuvaushommissa loppujen lopuksi. Mulla oli jonkin verran jotain. Oon siis julkaissut videoita YouTubessa ja oon tehnyt tommoista kevyttä editointia, mutta nyt kun pitää kuvata, niin mulla on vähän tämmönen pieni epäilys koko ajan näistä mun laitteista ja miten mä näitä käytän. Tässä joutuu vähän tällaisella kummallisella asennolla nyt pistää tän lähäri. Jättebra! Vähän tylsä startti tähän kierrokseen, kun tää on tämmöstä baarijunaa, mutta ei nyt ainakaan sen pahemmin. Ei siinä, katsotaan. Mennään seuraavalle. Sen mä sanoin, että se on muuten bogi tai pörö. Se pysyy varmaan siinä. Joo, niin kuin tuossa äsken sanoin, niin tää taitaa olla bogi tai pörö. Mä lähden testaamaan tältä Gatekeeperilta. Alas. Olisiko millis? Joo. Tais näihin oksiin osuu. Hyvä, että tipahti alas. Päästiin ihan nostelemaan tästä vaan. Joo. Päästiin ottaa paari. Lähdetään seuraavalla. On kyllä kiva laji. Päästään itse asiassa edellisen väylän jäljiltä niin myös aika mielenkiintoiselle väylälle. Eli Femma. Tää on kartan mukaan 90 metriä pitkä. Kori on jossain tuolla. Mä en tiedä välittyykö toi kameralle, mutta toi on aikamoinen toi ylämäki. Väylän pituuden puolesta mullakin saattaisi ehkä olla joku Eagle-saumat tähän, mutta en lähde lupailemaan mitään. Mutta katsotaan. Mä lähden runttaa tämmöstä todella alivakaata veiviä. Se pysäy. Ihan kun tää laji jotenkin vähän testailis mua tänään. Testailet sä mua? Häh? Siellä. Päästiin oikein hyvälle paikalle jatkamaan jos Antti pelaisi järkevästi, niin Antti ottaisi käteen ehkä seintiin ja en tiedä, täytyy koittaa vaan. Jep. Päästiin tosta ekasta mahdollisesta ohi, niin katsotaan mihin päädyttiin. Vähän lähti liian leveältä, niin ei oikein päästy tän lähemmäksi. Tää on varmaan joku vajaa parikymppinen putti. On tossa niinku käppi
Saadaanko pelastettua paari vielä? Sen verran oli tiellä toi pikku puska tossa ja pitkä matka, ettei oikein. Etäisyyskin oli putille vähän semmonen, että mä mieluiten ottaisin sen askeleella. Ei voi mitään. Bogi. Jep. Väylä numero 6. 62 metriä. Tässä olisi sitten jo vaihtoehtoja. Aika fore-ystävällinen väylä olisi, jos painelisi tonne ilmoille vaan. Kanavan ensimmäinen fore-avaus. Äsköhän te tossa näettekin jo miten mallikas mä oon tän vastapuolen kanssa, mutta katsotaan päästäisikö korille. Kyllä se sinne menee, mutta se otti siihen ihan niin kuin noita viimeisiä puita. On se varmaan 10 putilla, mutta jälleen ollaan, kuulkaas, C2 ja joutuu esittelemään tätä mun puttia. Näin. Hauskaa. C2. Saataisiko eka börö jo? Ei kiesi ilmaa. Ei kiesi ilmaa. Velkaa. Good shit. Tää on kyllä nättimestä. Nätti päivä. Ai. Kyllä kelpaa. Mykki tsykky. Kyllä. Vähän on ollut pöröt vähissä. Toi on kuitenkin suht helpohko toi etuisi, mutta toisaalta ei tää kyllä tästä ihan mahdottomasti vaikenekaan. Sitten olisi väylä numero 7, par 4, 130 metriä. Väylä kairtaa pikkusen ensin oikealle, sit pitäisi palauttaa vasemmalle. Mando löytyy keskeltä. Melkein haluaisin sitä heittää jollain vähän suoremmalla midarilla jopa, mutta koska mulla ei sitä oo, mä oon todennäköisesti sen jättänyt johonkin. Lähetän katsoa. Mä ajattelin Explorerin lähteä testaamaan. Ei varmaan tarvii ihan kauhean kovaa heittää. Tärkeintä olisi vaan päästä tosta mandosta oikeastaan läpi, että keskitytään vaan ja ainoastaan nyt siihen. Taisi olla varmaan 20 metriä liian pitkä. Tää tuli itse asiassa yllättävänkin hyvälle paikalle, eli ei tää nyt yhtään niin pahasti pitkäksi mennyt. Mä en tiedä, katoinko mä ihan loppuun saakka, mutta se saattoi jostain oksasta tai jostain palata pikkusen taaksepäin, mikä kyllä kelpaa mulle, mutta tähän jäi tämmönen aika perus pieni lähäri zone ilmaa sinne ja katsotaan parasta. Vähän lipu sinne oikealle, mutta on se ihan easy putti. Onneksi en laittanut tänne päädyttiin. Mitähän tässä nyt on? 4 metriä. Ei pitäisi olla mikään hankala putti, joutuu vaan haaralta pistää. Yes sir. Kelpaa. Sitten samaan hölkään koko loppukiesi pelkkää pörö. Kama! Päästiin pöröllä pois, onneksi. Yksi kysymys. Jos joku muu sisällöntuottaja sattuu katsoa tätä videoa näin pitkälle, niin mä haluan kysyä sulta, että onko teillä kaikilla niinku joku kameramiehet aina mukana näillä kierroksilla, koska mä ainakin nyt tänään oon onneksi yksin pelaamassa, niin on välillä vähän hankalaa löytää tuolle tripodille paikkaa, että se pysyy pystyssä. Että nytkin se on tuettu tuollaisilla kivoilla kuolevilla
ilmaan haihtuvilla oksilla tossa noin, että jos se kaatuu, niin sit se kaatuu. Mutta ei mitään. Siirrytään väylä 8. Lyhyttä väylää taas luvassa. Mennään ihan pilli suoraan, mutta tossa on niinku toi täysin suoraa linjaa ei oikeastaan ole olemassa. Tuolla näyttäisi olevan joku tommonen foregappi, mitä mä en lähde yrittää, koska mun fore on, se on. Ja mä voisin itse asiassa joskus tehdä siitä jonkun video, että jos tulee mieleen joku hyvin ns. Fore-ystävällinen rata, niin pistä vaikka kommentteihin, niin mä voisin käydä siellä kierroksen pelaamassa vaikka sitten pelkällä forella, mutta lähdetään nyt katsoa tää ensin. Hyvin suoristi. Otti pienen hipsun siellä. Oho. Tappo melkein. Ihan hyvälle paikallehan tää tuli. Lipu varmaan pikkuosumalla pikkusen vielä eteenpäin. Tähän tää on joku 4 metriä. Käännetään toi ja ei muuta kuin nostellaan pois. Olipa epävarma. Vähän kyllä jännittää liikaa toi puttaaminen tällä hetkellä. Varsinkin noin lyhyet. Musta tuntuu, että lähdetään tonne pidemmille puteille, niin ei mitään ongelmaa lähteä runaamaan, mutta toinkin noin lyhyet. Toikin niinku 4 metriä ehkä justia. Sitten täytyy tolla tavalla niinku jännittää sitä. En tiedä, onko se sitten tää kamera vaan. No, nyt oli nopea siirtymä. Väylä numero 1. Nyt etsitään taas kameralle paikka. PRP. No niin. 63 metriä näyttäisi olevan tossa ratakartassa. Mando löytyy tosta oikealta. Oikealta löytyy myös se sama jyrkänne, mikä todistettiin tossa. Oliko se nyt 3. väylällä? Joo, niin ei mitään. Tää on aika perushysse. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Aika hyvältä näyttää. Vai onko vähän pitkä? Kama. On se siellä. On se ringissä pakosti. Olihan se ringissä, mutta ei siinä ringissä mihin haluttiin. Eli pitkäkshän se paineli. Nyt joutuu muuten vähän kikkailemaan tämän putikon. Käännetään toi ensin ja karahkat pois tieltä. Ja täytyy ehkä koittaa jotain tämmöstä. Nyh. Ei muuta kuin paarin nosto ja lisää paskaa housuun. Jes. Oliko se etuisi siinä? Etuisi suoritettu. Taidetaan olla just paarin alapuolella. Se on ihan hyvä. Mulla ei itse asiassa mitään hajuu, mikä mun paras tulos täällä on, mutta mä veikkaan, että se on just jossain siellä -1, -2 jotain. Siitä on aikaa, kun mä oon käynyt tää viimeksi, mutta tää on itse asiassa seuraava mun mielestä yksi tän radan nimikkoväylistä, eli 10. Kori näkyy suoraan edessäpäin. Päästään heittää. Tilaa on. Tässä on pieni vastane. Mä kaivon tuotto PD ja lähdetään sillä tykittää tonne. Taisi mennä aika pahasti pitkäksi. Ja hyvä heitto toi vastaan. Vähän sen mentiin korista pitkäksi. Täällä onneksi se on tainnut ottaa johonkin
johonkin näistä puista vähän hittiä, niin pysähtynyt sitten. Eikä mennyt sen pidemmälle, mutta tässä vähän hankala paikka puttaa. Plus nyt on tähän sit tuulee tommonen suhteellisen kevyt vastane, ja korista ei saisi kyllä kauhean vauhdilla mennä ohi, mutta kokeillaan jos joku pieni antsa. Mä arvasin tää. En tiedä. Tuitte laittaa tosta paikasta. No niin, rauhoitutaan sitten Antti. Ei ruveta kiusaamaan muita. Väylä on. Oliko tää 11? Jep, 69 metriä, tupla mando. Mennään ylös ja oikealle. Tää on meikäläiselle. Voisin jopa sanoa, että jonkin sortin nemesisväylä täällä. Mä oon vähän... No, näette kohta. Hei. Mando suoritettu. Rollit keskelle väylää. Mä ottaisin ton minä tahansa päivänä, kun miettii mun historian tämän väylän kanssa. Kokeillaan vielä tää origini kuitenkin tähän kanssa. Yeah buddy. Tähän tää nyt ois sit taas 15-16 metrinen putti, mutta ei oo mitään esteitä tiellä, niin lähdetään runaa askeleilla. Joo. No, pitäähän se nyt päivään yksi tommonenkin saada. Toka menee aina. Jihaa. Nyt mä otan pienen breakin tossa on sopivasti penkki. Tää on aika pätsi tää mesta. Huhhuh. Kyllä kelpaa. Sinä olet minun. Tonne mennään seuraavaksi. Joo. Levot oli siinä. 8 sekuntia perseellään. On niin kiva heittää, että mä jaksaa jäädä mitään lepäileen nyt. Tää on väylä numero 12. Pituutta on metrejä. Oho. 90 sanoo. Tää on siis tää on hyssäväylä. Mun mielestä kyllä pelaa ehkä hitusen pidempänä kuin 90 metriä. Tässä saa niinku aika leveältä mennä. Mä lähden testaamaan Graceillä. Eli mulla on nyt bagissa kaksi näitä. Ekana on tää Crack, jonka te jo näettekin. Tää on vähän kuluneempi. Mut sitten mä kävin justiinsa hakemassa tämmösen Color Chaos Gracein PG käytettyjen kiekkojen osastolta. Katsotaan, otetaan vähän skabaa näillä, että kumpi pärjää tässä väylässä paremmin. Mä lähden testaa tuolla uudella ensin. Musta tuntuu, että tää on ehkä hitusen vakaampi. Vitsit, nyt. Se oli heitto. Tuolla väylän vasemmalla puolella on semmonen pieni pudotus. Mä vähän pahoin pelkään, että se saattoi mennä sinne. Kokeillaan pistää tää toinen sitten sitä tarkoitettua linjaa pitkin. No, pitkälle putille se paineli itse asiassa
pitkään vaan suoraan. Mä nyt tässä kun täällä ei oo onneksi kauheasti todistajia, niin laitetaan vielä yksi Exploreri. Oisko? Se otti sinne takapuihin sekin. Joo, kun mä vähän ajattelinkin. Exploreri paineli ihan hyvin. On toi Gracekin tuolla, näkyy vähän tuolla pidemmällä. Sekin niinku vielä ihan pelissä, vaikka olisikin ihan katastrofaalinen putti yrittää hakea, mutta toi eka on niin kuin mä ajattelinkin, niin näkyy tuolla tuon pienen montun pohjassa. Tää on vähän vaikea kuvata, niin mä jätän tän kameran här. Noin. Kamera jätetään här. Ja mä käyn tuolta montun pohjalta pistää jonkun näköisen roikulan tohon noin korjalle, niin päästään pois. Jep. Tonne ei halua joutua, mutta tämmöstä se on, kun boom. Tämmöstä se on. Eteenpäin. Yes. Väylä numero 13. Tämä on Par 4. Mando näkyy väylän oikealla puolella. Mä oon itse asiassa joskus ottanut tästä Throwin Eaglen kanssa, joka taitaa olla mun se oli mun eka Eagle, joo. Niitä ei oo ihan kauheasti kyllä tullut. Yritetään toistaa se, mutta tässä alussa mä yritän vaan selvitä tosta Mandosta ja mennään tuolla Originillä. Sinne se menee. Se meni pitkäksi. Eihän tää nyt mitenkään mennyt liian pitkäksi. Ukko hourailee täällä Suomen kesähelteissä. Mennään zonella. Kyllä tässä on tilaa haukata vähän tuolta oikealta puolelta väylää, niin koitetaan päästä vaan putille sitten. Joo, niinhän siinä vaan sattui käymään, että tässä on taas tämmönen reilu C2-putti vielä jäljellä. Katsotaan mihin täällä sais jalat sit taas. Aha, ei tuu omaan niskaan. Tuhmat Sone, sun piti mennä sisään. Paarilla pois. Numero 14. Taas vähän lyhyempi, 60-metrinen ja tollanen pillisuora tiiltä. Pitkäksi sä et halua mennä. Korin takana on alamäki, sen takana on, tai sen alapuolella on parkkipaikka. Ja mä en halua ainakaan omaa autooni osua just nyt. Mennään proksilla suoraan. Täytyy koittaa vaan nätisti pelata itsensä sinne. Ei vittu, nyt Se oli heitto. Jäi se hysse uupumaan kokonaan siitä heitosta, plus sit tossahan olikin pieni vastanen sitten heti kun otin askeleen ulos tosta T-boxilta, mutta eipä tässä auta kun koittaa tonne korin juurelle jotenkin istuttaa tää ja paarilla pois. Sieltähän vähti vahingossa ihan runikin jopa. Joo, tää on tämmöstä. Niin kuin näkyy, niin en oo tosiaan
En oo tosiaan mikään amatimies. Mut kyllä mä sanoin, että kyllä mäkin välillä itteni yllätän. Jos ei hyvillä heitoilla, niin sit ainakin niillä huonoilla. Tän jos mä missaan, niin mä suutun. No chance. Yes. Tervetuloa. Väylä numero 15 ja tää on mun mielestä aika fore-väylä. Ja mun fore on mitä on, niin näytetään miten se toimii. Mä lähden DD1, tämmönen S-line. Tää on yllättävän vakaa DD1. Pituuttahan tässä ei ihan mahdottomasti oo. 90 metriä oisko ja pienen alamäkeä. Mä en nyt tunne tähän tiille, että onko siellä kauheasti tuulta, mutta laitetaan varmuuden vuoksi, yritetään laittaa vähän hyzeria siihen messiin ja kokeillaan päästä pois, ettei mennä tonne montun pohjalle. Joo, se oli. Siellä jäi vähän tehotuupuu taas. Ei mitään, tosta tulee ryhmä takaa, että mä päästään ohi, niin mä jatkan sitten tonne puttaille. Tidi! Tästä jäi tämmönen reilu 10 metrin putti jälleen. Täällä vähän tuulee vastaan, niin katsotaan. Kyllä me runataan tää. Eihän tossa nyt tullut runiksikaan. Siinäkään. Pitäis se reenipäivä ottaa sille forelle, niin ehkä se sieltä sitten luonnistuisi vielä. Katsotaan, tässä on vielä 3 väylää jäljellä. Joo, alkaa väylät käymään vähiin. Tässä kameraa pystytellessä selvisi, että tuolla tulee vastaan, koska se meinas lähteä tuossa kyljelleen. Just kun päästin kepistä irti. Ei ollut kyllä linjana se mitä lähdin hakemaan, mutta se on siellä korjalla. Moro! Linja ei ollut se mitä lähdettiin hakemaan. Kyllä se niinku tänne uiskenteli. Ollaan taas ihan putilla kyllä, mutta täytyy ottaa haaraputtia. Nyt on vähän enemmän tekemistä. Tähän tässä on 6 metriä, 7 metriä. Kyllä se PA Kontula toimittaa. Mä oon ollut helvetin tyytyväinen näihin. Mä puttasin joskus aikoinaan näillä kans, mut sitten mä jostain syystä vaihoin vähän niinku joka kaudelle aina uudet putterit ja nyt mä tulin takas näihin. Mut hyvä pörä. Ei mitään, niin 2 väylää jäljellä. 10 ja 17 jakaa vähän niinku tän heittopaikan tässä kahdestaan, niin onneksi tässä ei ole nyt ketään. Tää tulee tossa äsken kans joku ukko todisti. Käveli sieltä mun takaa tuolla edellisellä väylällä ja mietti, että mikä vittu sekopää täällä hölöttää itekseen mettässä muovisten kiekkojen kanssa. Semmosta se on. Joo. Me vedetään itse asiassa tähän ihan yhteen putkeen nyt kaikki. Väylä numero 17. Lyhyt alamäkiväylä. Hyssellä pelannut itse. Mä oon nähnyt, että jotkut heittää forella kans tuolta. Minä en. Zonella mennään. Voiko vähän liian pehmeä veto? Taisi olla. Ollaan taas C2. Valitettavasti. Tää pitäisi olla kyllä semmonen. Tää on niinku gimien gimi. Sanon minun sanoneeni. Ja nyt on muuten. Ei oo mikään helpoin paikka puttaa. Täytyy venyttää pikkusen.
Tästä väylästä ei kyllä paaria pitäisi ottaa, mutta minä otan. Noniin, me ollaan hei saavuttu viimeiselle väylälle. Paar 327 metriä. Onks tää joskus? Tää oli jo ennen paar nelkku, mutta joka tapauksessa me mennään nyt sillä mitä tuossa kartassa näkyy. Hanska ei kyllä tuu riittää tonne asti. Pahoin pelkää, mutta yritetään nyt päästä C2. Grace, eli kräkki. Oho, siitä se ei kyllä ollut nyt ihan sitä mitä lääkäri määräsi, mutta kokeillaan meneekö sen sisar yhtään sen paremmin. Jumalauta, täällä sä pelat henkensä edestä. Pitäis tulla kiekko niskaan. Se kakkoskreissi meni ihan näppärästi väylää eteenpäin. Tää taitaa olla uusi paikka mulle. En ainakaan usko, että on joutunut täältä yrittää scramblea. Tässä on kyllä, tulee kyllä olemaan tekemistä. Mä luulen, että me lähdetään taivaalle ja katsotaan mitä apinamies saa aikaiseksi. Vähän nyt meni tämmöiseksi sähläämiseksi tää viimeinen väylä. On tos matkaa vielä niinku yli 30 metriä tonne korille. Se toka heitto, se tuli about tähän. Siinä olisi ollut jo niinku helppo lähäri vaan enää tonne korille, mutta nyt me ollaan täällä. Mä en edes näe koria. Nyt heitetään sokkona zone nätisti vaan. Koitetaan nyt päästä nostelemaan vaan sen bogit pois. Miten tää on tänään tämmöstä? Siis minun luottozone. Why you do this? Jäi vähän tekemistä vielä tohon viimeiseen puttiin. Koitetaan laittaa se vielä sisään. Onkohan se nyt joku 10 pitkä? Noin. Ja sit ei muut kuin hommia. Kyllä tää yli 10 on, niin askeleella mennään. Se oli kierros. Vähän ikävä, oliko se nyt sitten tuplabogi tähän loppuun, mut me tehtiin se. Meillä on 18 väylää nyt pelattu ja kyllä tässä niinku tekemistä on. Vähän tää lämpö alkoi kyllä iskeä tässä lopussa. Olisi välillä voinut pitää ehkä pienen breakin tuossa varjossa, mutta en nyt rupea valittaa. Tää on mahtavaa tää sää. Mut ei mitään, otetaan vielä tommonen loppuhämminki tuolla varmaan auton puolella. Katsotaan, mä en vitti tässä kauheasti hölistä ihmisten kuulee. Jep. Tässä pääsi käymään semmonen homma, että kierros kun loppui ja sain viimeisen pätkän kuvattua, niin mä kävelin autolle.
merkkailin vähän upsia tuloksia ja yritin aloittaa siinä sitten tätä jälkipuintia, mutta mun kuvausaparaatti päätti, että nyt on liian kuuma ja piti jäähdytellä hetki, niin mä totesin sit samalla, että joo, on kyllä ukko itekin aika. Kyllä tää tämmöset ekat päivät vähän ehkä tuli huonosti juotua vettä, kuten yleisesti. Juokaa sitä vettä, nesteyttäkää. Vähän kävi löysäksi toi tekeminen tuossa lopussa, mutta hei, tämmöstä on. Näistä mitä selviytyy. Muutkin selviytyy. Kierroksesta sen verran, että se meni loppujen lopuksi ihan ok. Omaan tasoon nähden aika tommonen perus oletettava kierros. Ei paras. Kyllä sen niinku potentiaalia olisi ollut enemmän ja jos olisi ne muutamat vähän kakkosluokan avaukset ja scramblet ja muut lähärit, putit siellä menneet niin kuin suunniteltiin, niin olisi siinä ollut. Se viimeinen väylä, se itse asiassa mä merkkasin jälkikäteen upsiin noin tulokset, niin se oli upsissa merkattu par 4, mikä sopii mulle. Loppujen lopuksi tulos oli tämmönen. Vau. Ei mitään kummempaa sen puolelta, ei ollut mikään suonari, mutta ei nyt ollut mitään ihan hirveet räpellystäkään, että tällä ei ensimmäistä kertaa kun pelaa kameraa eessä tarkoituksena julkaista jotain ja kyllä mä nyt tämän julkaisen. Se menee ulos. Niin ihan hyvin meni. Kierros on paketissa. Ensinnäkin kiitos, että katsoit. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin paina tykkäysnappulaa. Jos tykkäsit niin paljon, että sua kiinnostaisi katsoa mihin tää homma tulee menemään, tilaa kanava. Jos jotain mä haluan pyytää näitten lisäksi, niin mä ottaisin ihan mielelläni vastaan niinku tohon mun heittämiseen liittyvää palautetta myös, koska mä tiedän, siinä kohtaa kun mä istuin autoon, mä en ollut siis merkannut tuloksia siinä vaiheessa vielä ollenkaan, niin mä jouduin vähän lunttaa sieltä täältä, että mitä mä nyt oikeesti sitten duunasin siellä radalla, niin mä näin heti joissain pätkissä, että tää klassikko elbow droppas alas ja muuta tämmöstä hauskaa, mutta tätä tää on. Näistä yritetään oppia pois. Mut hei, me tehtiin se. Eka kierros oli siinä ja jälleen kerran kiitos kun jaksoit katsoa ja mä lähden nyt painelemaan himaa suihkuun ja sen jälkeen aletaan kattelee, että mites tämmönen video sitten pistetään pakettiin. Mä veikkaan, että tässä on aika paljon leikkautavaa ja muokkautavaa ja kaikkea muuta tommoista hauskaa, mutta hei, nähdään seuraavassa. Ciao!